Lähtöauto liikkeellä Startbilen i Rödelsee. Finlandia ajo vuonna 1989, ryhmäajo 1609 metriä. 1. Napoletano, 2. Mouli Prophet, 3. Friendly Face, 4. Express Ride, 5. Kermit the Frog, 6. Super Speedy, 7. Straight Start, 8. Hartzell Bell. Lähtö hyväksytään. 1. Napoletano kiihdyttää johtoon. Sen perään 2. Mouli Prophet, toisella tulee 3. Friendly Face, takanaan 4. Express Ride. Sisällä seuraavina 5. Kermit the Frog, 6. Super Speedy, toisella 8. Hartzell Bell, 7. Straight Start. Ollaan ensimmäisessä karteessa, kun 1. Napoletano johtaa, takanaan 2. Mouli Prophet, toisella ilman vetoapua 3. Friendly Face, jota seuraa 4. Express Ride. Sitten parissa 5. Kermit the Frog, 8. Hartzell Bell ja viimeisessä 6. Super Speedy, 7. Straight Start. Ollaan etusuoralla ja 1. Napoletano johtaa, 3. Friendly Face puolittain rinnalla ja 500 mennään 12.5. Viimeinen kierros käynnistyy, 1. Napoletano rinnallaan, 3. Friendly Face. Toisessa parissa 2. Mouli Prophet, 4. Express Ride. Kolmannessa 5. Kermit the Frog, 8. Hartzell Bell. Ja neljännessä 6. Super Speedy, 7. Straight Start. Ollaan etukarteessa, siellä 8,5 metriä maaliin ja 1. Napoletano pitää kärkipaikkaa. 3. Friendly Face ravaa toisella ilman vetoapua, johtavan takana 2. Mouli Prophet, toisessa ulkona 4. Express Ride. Sisällä seuraavana 5. Kermit the Frog, ulkopuolella 8. Hartzell Bell ja viimeisessä parissa 6. Super Speedy, 7. Straight Start. Ollaan viimeistä kertaa takasuoralla ja kierros täyttyy numeron 1. Napoletano johtaessa 13.5. Finlandia ajossa vuonna 1989 käynnistyy viimeinen 500 ja 1. Napoletano pitää johtopaikkaa, rinnallaan 3. Friendly Face, takanaan 2. Mouli Prophet, toisella 4. Express Ride, seuraavana sisaralla 5. Kermit the Frog, ulkopuolella 8. Hartzell Bell. Ollaan loppukarteessa, 1. Napoletano, 3. Friendly Face, rintarinnan johtavan takana 2. Mouli Prophet, sitten 4. Express Ride, joka nyt kolmannelle. Seuraavina tulevat 5. Kermit the Frog, 8. Hartzell Bell. Loppusuora alkaa ja on 200 maaliin. 1. Napoletano johtaa, laukka numero 8. Hartzell Bell, 3. Friendly Face puolittaa rinnalla, lähinnä johtavaa sisällä 2. Mouli Prophet, 3. 4. Express Ride. 50 maaliin, 1. Napoletano, 3. Friendly Face, 4. Express Ride, 2. Mouli Prophet. Maalissa 1. Napoletano. Ja tässä yleisö meillä esittäytyy Finlandia-ajovoittaja Napoletano. Hevosen omistaja on Ingvar Thorsson Incorporated ja ohjastaja on Stig H. Johansson. Vi gratulerar Napoletano, hästens ägare och körsven. Och också vårdare Göran Folkesson. Det är inte alltid det går som man hoppas. Tänään kaikki meni kuten todellakin oli suunniteltu, mutta aina ei niin käy, että kaikki menee kuten suunniteltu. Han var överlägsen i dag. Vad är hästens bästa egenskap? Ja, det är som jag brukar säga här, att inte han har några dåliga. Han har mest positiva sidor, tycker jag. Jag kan inte hitta någon dålig sida hos honom. Kysymykseni, mikä on hevosen paras ominaisuus? Hän sanoi, että on erittäin vaikea löytää siitä huonoja ominaisuuksia. Se on hyvä niin monessa asiassa. McLobel var trean i Breeders' Crown. Napoletano nu ettan i världen. Nej, det där kan ju skifta från dag till dag lite grann naturligtvis. Han tillhör ju de bästa i världen, det gör han, och sen kan det vara dagsform som skiljer dem åt olika dagar. McLobel oli tuolla USA:ssa Breeders' Crownissa kolmas ja kysyin Stig H. Johanssonilta, onko Napoletano nyt ykkönen maailmassa, mutta ehdotonta vastausta Stig H. ei antanut. Sanoi, että tuo tilanne vaihtelee päivittäin. Hurdana framtidsplaner du har för Napoletano nu? De är väl inte riktigt spikade än, men klart så tillvida att han går till Paris nu i alla fall efter den här starten, och därifrån blir det förmodligen endera Wien eller Hamburg den 8 oktober. Tästä eteenpäin Napoletano lähtee nyt Pariisiin ja seuraava kilpailu on joko Wienissä tai Hamburgissa, sitä ei vielä ole tarkasti päätetty. Gratulerar Napoletano, Egana, Ingvar Thorsson, Incorporation och Sjösven, Stig H. Johansson. Tack så mycket.